Tuomas Kiiskinen, sinä olet allekirjoittanut 1-vuotisen jatkosopimuksen Kalpan kanssa. Millä fiiliksellä ura Kalpapaidassa jatkuu? No hyvillä fiiliksellä totta kai, että kyllä aika paljon jäi hampaankoloa, vaikka ei hampaita hirveästi jäljellä olekaan, niin aika paljon jäi tuosta viime kaudesta ja varsinkin lopusta, että kyllä tässä kovasti odotetaan jo seuraavan kauden alkua ja ruvettu reinaamaan sitä varten. Minkälainen prosessi tuo jatkosopimuksen syntyminen oli? No, ei se nyt välttämättä mikään maailman vaikea homma varmaan kummallekaan osapuolelle ollut. Että piti vähän vaan itse miettiä, että intoa riittää vielä reenata. Ja varmasti Kalpallakin oli se päällimmäisenä, että vielä syttyy peleihin ja pystyy auttamaan joukkuetta. Ja kyllähän sinä sitten loppukaudesta ihan, niin ei ollut loukkaantumisia muuta, niin kyllä sinä taas peli-ilo löytyi. Miten olet pitkän tauon jälkeen nyt viihtynyt takaisin Kuopiossa, kun reilu vuosi sitten tänne takaisin tulit perheen? No tosi hyvin kyllä, tosi hyvin viihdytty. Että kiva oli tulla takaisin ja kyllä siinä mielessä, että kaikki tuommoiset kaukalon ulkopuoliset asiat, niin onhan täällä aika paljon helpompia kuin tuolla maailmalla. Niin kyllä meillä mukavaa oli ja vaimo viihtyi ja lapsi viihtyy. Niin mikäs täällä pelatessa? Itselläkin oli mukavaa täällä nuorten seassa, niin kyllä sitä tuntee itsensäkin muutaman vuoden nuoremmaksi. Sä olit viime kaudella joukkueen paras pistemies, niin sujuuko kausi henkilökohtaisella tasolla odotetusti? No joo, tavallaan ei, tavallaan kyllä. Että kyllähän tuosta, niin kuin sanoin alussa jo, että tuloksellisesti niin ei ne pisteet sille enää itse hirveästi lämmitä, että kyllä tuossa haluaisi menestyä. Ja playerista jäätiin just lopussa pihalle, niin kyllähän se jäi niin kuin harmittaa. Ja en mä voi millään lailla sanoa, että se niinku olisi onnistunut kausi ollut omaltakaan osalta. Että enemmän siinä olisi pitänyt pystyä auttamaan niin lopussa kuin alkukaudesta. Ja alkukausi oli vähän hankala, että siihen lähdetään ensi kaudella parantaa, että alusta asti ollaan terävinä. Sä olit myös joukkueen kapteeni. Koetko, että kapteenin tehtävät toi hieman lisää pontta tuohon tekemiseen? No en mä sitä silleen näe, että kyllä tuossa oltu johtavissa rooleissa viimeiset 7-8 vuotta ja sitä ennen Suomessakin, niin oltu siinä ja siinä kapteenistossa ja muuta, että ei se on enemmän semmoinen kunnia-asia ja se menee siinä niin kuin rinnalla, että kyllä siinä on se rinnassa tai A tai ei ole mitään kirjainta rinnassa, niin samalla lailla pitää pystyä auttamaan joukkuetta johtaa ja auttaa nuoria, että tässä alkaa sen verran olla kilometriä takana ja nähnyt maailmaa, niin pitää pystyä auttaa, olipa sitä kirjainta rinnassa tai ei. Sä teit tosi iso osan pisteistä ylivoimalla, mutta onko se semmoinen peliosa-alue, millä sä koet olevassa parhaimmillasi? No en tiedä. Meillä oli hyvä ylivoima ja sai paljon peliaikaa siinä, niin totta kai siinä pitääkin tulla tulosta, että ei siinä muuten pääse niin paljon varmasti pelaamaan, mutta kyllä se varmaan aina ollut semmoinen, että tykännyt pelata ylivoimaa ja saanut pelata paljon, niin siihen ehkä tottunut ja sitä kautta, niin kuin sanoin, niin tosi hyvät äijät oli ylivoimalla viime vuonna, niin kyllä siinä aika helppokin oli välillä tehdä tulosta. Mitä kehitettävää löydät omasta pelaamisesta tällä hetkellä? No ainahan siinä on paljon kehitettävää ja en tiedä minkä verran tässä enää kehittyy. Kyllä nyt tärkeintä, että saa terveen hyvän kesän alle ja on heti alkukaudesta niin kuin terveenä ja pysyy mahdollisimman paljon pystyy reenaamaan ja pelaamaan niin kuin terveenä. Niin se on se tärkein tässä vaiheessa uraa, mutta kyllähän siinä aina on paljon kehitettävää ja kyllä tässä koitetaan laukauksia eteen tehdä töitä ja tämmöistä niin kuin fysiikka totta kai kesä on taas, niin sen eteen kovasti töitä. Mutta se, että miten paljon sitten niin kuin fysiikka enää niin sanotusti kehittyy, niin se jää nähtäväksi. Millaisena sinä näet tuon tulevan kauden joukkueen tällä hetkellä? No innolla odotan, että paljon samaa jää, paljon jää äijiä. Että totta kai muutama iso palanen vielä puuttuu, ketä tältä lähti muutama semmoinen pelaaja pois. Mutta kyllä hyvältä siinä mielessä näyttää, että paljon samoja jää. Ja aika hyvin joukkue tietää nyt pelityylit ja oltu yhdessä jo yhden kauden ajan, niin kyllä se pitäisi auttaa ensi kauteen valmistautumista ja sitä, nimenomaan sitä lähtöä siihen kauteen. Kesäharjoittelukausi lähestyy aika kovaa vauhtia. Millä askelmerkeillä tuonne kesäreenien pariin hyökätä? No joo, niin kuin sanoin, toi viime kausi loppuun tolleen, niin kyllä tässä ainakin intoa ja motivaatiota reenata taas. Että lähelle päästiin playereita, mutta ei riittänyt, niin kyllä se aina tuo lisää motivaatiota, tuommoinen pettymys. Ja niin se yleensä menee, että niistä huonoista asioista yleensä sitten jälkeenpäin näkee jotain hyvääkin, niin ehkä tässä on se, että kova motivaatio reenata nyt kesällä kyllä. Onko jotain tiettyä asiaa, mitä itse aiot harjoitella enemmän vai mennäänkö ihan tutuilla jutuilla?
No aika tutulla. Samin kanssa tässä menty jo useampi kesä Samin opeilla. Et nyt totta kai helpottaa, että nyt viime kesä ja toissa kesäkin oli polvien kanssa ongelmia, niin nyt pääsee niinku terveenä ja puhtalta pöydältä siinä mielessä heti alusta asti. Niin kyllä se helpottaa paljon tuota omaa kesäreenaamista ja into on senkin suhteen niinku aika lailla enemmän tuota, että terveenä pääsee aloittamaan tämän kesän. Ja tota, ei siinä semmosia hokkuspokkusjuttuja. Kiva, että pääsee vähän pelaamaan pelejäkin tänä kesänä, eikä tarvii vaan punttisalilla pyöriä.